Ja jos sen luototin lapsia, että hän koskisi niihin. Opetuslapsi moitti tuojia. Sen huomatessaan Jeesus närkästyi ja sanoi: Selkää lasten tulla luokseni, älkää estäkö heitä. Heidän kaltaisensa Jumalan valtakunta totisesti, joka ei ole Jumalan valtakuntaa vastaan, niin kuin lapsi hän ei sinne pääse. Jeesus pani kätensä heidän päällensä ja siunasi.